Terve taas! Niin kuin mainittu, niin tänään aiheena olisi vinkit läheisille, tai ne vinkit, mitä minä nyt pystyn läheisille antamaan. Nopeana tilannepäivityksenä, että viimeksi mainitsin näistä päämagneettikuvista, ja siellä nyt ei ollut sitten mitään. Aivot löytyi, mutta ei muuta mainittavaa. Joten menen jälleen kerran neuropsykologisiin tutkimuksiin, koska muisti- ja keskittymishäiriöt on kuitenkin olemassa, niin neurologiakin kummastutti, että mistä nämä johtuvat ja voiko niille jotain tehdä. Mutta projekti on sinällään kesken ja jatkuu. Mutta se aihe, vinkit läheisille. Minulla tästä voi olla itsellä jotakin sanottavaa, mutta minä toivoisin, että nyt tämän pätkän kommentteihin laita kysymyksiä, jos on jotakin, mitä haluat kysyä minun mieheltä, minun äidiltä, minun ystäviltä, koska nehän ne parhaiten osaa vastata siihen, että miten läheinen pärjää kaksisuuntaisen mielialahäiriöpotilaan kanssa. Voi myös laittaa Instagramin kautta, minä on siellä nimellä Memelodiva, niin yksityisviestinä. Ja minä sitten kyselen nämä asiat minun läheisiltä ja ensi pätkässä vastaan. Ainoat asiat, mitä minä olen nyt tähän saanut niin kuin mieleeni suurin piirtein koottua, niin kuuntele, älä neuvo. Eli kuuntelet, miltä siitä depiksestä tai hypomaanikosta tai maanikosta tuntuu. Ja voit neuvoa siinä tapauksessa, jos sulla itsellä on niin sanotusti sama vaiva, että sä oikeasti tiedät, mistä on kyse. Vältä kaikkia latteuksia. Ei se sairas ihminen kaipaa kuulla, että elämä ei ole pelkkää nousuhumalaa ja siemen syöksyä, kyllä se tietää sen. Eli jos niin kuin depikselle vaikka sanotaan, että no kuule, kaikilla on joskus vähän vaikeeta. Joo, kyllä me tiedetään. Totta kai kaikilla on joskus vaikeeta. Vähän tai vähän enemmän. Ja se, että elämä tuo vastoinkäymisiä, niin se on täysin eri asia kuin se, että sinä sairastut masennukseen tai hypomaniaan. Että okei, ne voi olla stressitekijöiden laukaisemia, mutta se on eri asia kuin muut haasteet, mitä täällä tallaaminen tuo tullessaan. Älä käske lenkille tai älä sano, että ajattele positiivisesti, kyllä se siitä. Se on harmi, että nämä asiat ei ulkoilemalla ja toivomalla korjaannu. Niihin tarvitaan paljon muitakin asioita. Lääkehoitoa, keskusteluapua, yms. Mutta se voi olla äärimmäisen tuhoisaa kuulla esimerkiksi itse masentuneena, että jos vaikka sanotaan, että no sun pitäisi ulkoilla enemmän, sun pitäisi tehdä sitä, sun pitäisi syödä hyvin, sun pitäisi nukkua hyvin, niin sä voisit paremmin. Tiedetään. Mutta siitä tulee itselle vaan semmoinen olo, että mun pitäisi, mutta minä en tee. Eli minä olen aivan täysin kuraa ihmisenä. Minä voisin itse tämän parantaa, mutta kun en pysty siihenkään. Ja sehän ei ole totta. Näitä mielenterveyden häiriöitä niin ei pelkällä tahdonvoimalla korjata. Et se on tärkeää, että ei kerro, että mitä pitäisi tehdä. Koska niitä asioita on mielessä miljoona, mitä pitäisi tehdä, mutta mitä ei pysty. Masennuksessakaan ei ole kyse mistään itsesäälistä, että minä on paska ja perseestä, vaan siinä on kyse ihan itsevihasta. Ne ajatukset kääntyy siihen, että me on hyödytön, me on turha. Me en osaa mitään tehdä. Niin se on vähän synkempää kamaa, mitä vois kuvitella. Et totta kai meillä jokaisella on niinku sellaisia hetkiä, että minä olen vähän surkea, että kehu minua please. Niin kyse ei ole siitä, että me kalasteltaisiin mitään semmoisia tsemppilauseita, jos me nyt satutaan kertomaan, miltä meistä oikeasti tuntuu. Mitä voisi tehdä? Voisi muistuttaa sairastunutta, että tämä ei ole sun vika. Sä et ole itse voinut valita tätä mitenkään, tämä on sulle vaan tullut. Ja tämä on sairaus siinä, missä muutkin. Aina jotenkin musta hyvä verrata mielensairauksia fyysisiä sairauksia, koska ihan yhtä lailla fyysisiähän nekin on osittain, ne on vaan täällä aivojen sisällä. Toinen asia, niin se, että sä
tunnustat sen, että hei, mä ymmärrän, että sä olet sairas, etkä vähättele sitä. Esimerkiksi olen kuullut joskus tälleen, että eihän masennus ole oikea sairaus. Ei ollenkaan. Sitä on ihan hirveä kuulla sellaista tekstiä. Ja se tulee yleensä ihmisiltä, joilla ei ole niin kuin mitään kosketuspintaa itsellä ollut mielenterveyden häiriöihin. Voi kysyä, että voisiko tehdä jotain, voiko käydä kaupassa, voiko vahtia lapsia, voiko lenkittää koiraa. Eli ottaa pois vähän niitä arkiaskareita, mitä siinä on. Voinko auttaa sua maksaa laskut? Siinä olisi yksi aika hyvä. Mutta sitten viimeisin vinkki vitonen läheisille niin on ihan vaan suoraan sydämestä se, että koita kestää. Monesti se sairastunut imee sen kaiken huomion siinä hommassa ja se vaikuttaa kuitenkin kaikkiin ympärillä olijoihin ja sitten läheiset jää vähän niin kuin semmoiseen sivuosaan. Työ ette missään nimessä ole sivuosassa, vaan te olette ihan siinä myrskyn silmässä ja joudutte käyttämään omia voimavaroja ihan hirveästi sen sairastuneen kanssa ollessa. Ja mä tiedän, että ainakin omilla läheisillä, niin heillä on rakkautta ja ymmärrystä ihan äärimmäisyyksiin asti. Mutta se olisi hyvä tunnustaa niin kuin teille sekä te tunnustaisitte itsellenne, että tämä on kovaa hommaa ja ihan kuka tahansa ei siihen pysty. Ja mä ymmärrän, jos teillekin tulee joskus se fiilis, että vittu, mä lyön hanskat tiskiin. Mä en jaksa tätä enää, että tää on liian vaikeeta. Niin mun mielestä se on ihan ymmärrettävää sekin. Tässä ollaan ihmisiä, kaikkia ei kenellekään soisi enempää kuin mitä jaksaa kantaa. Mutta ehdottomasti voimia kaikille mielenterveyshäiriöisten läheisille. Se olkoon se pääsääntöinen viesti tässä. Mutta pistäkää niitä kysymyksiä. Minä välitän niitä eteenpäin ja sitten minä käyn niitä ensi videossa läpi. Ei muuta kuin kuulemisiin.